Nyt olisi niinku boksiasia eli rasia-asia. Muutama hyvä rasiatyyppi esittelyssä tähän talvikauteen. Ensiksi tämmönen pilkki kautta morrirasia, eli ihan perinteinen läpinäkyvällä kannella. Sitten täällä sisällä on tämmönen porrastettu eva, mihin on helppo morrit tai pystypilikit tai tasapainopilikit kiinnittää. Tämän koko on 155 x 90 milliä, eli tämmönen ihan rintataskuun menevä malli. Ohut vielä, ei kun 22 milliä paksu. Sitten on tämmönen toinen malli nimeltään Hybrid Box, eli tämmönen vesitiivis hyvä rasia, jämäkällä lukitus vielä tästä edestä. Tätä on saatavana kahdessa koossa. Toinen on tämä 150 milliä kertaa 100 milliä ja sitten on 200 milliä kertaa 150 milliä. Eli kaksi hyvää kokoa. Erikoisuutena tässä rasiassa on se, että tällä sisällä on tuommoinen eva-tyyny tuolla pohjalla, eli siihen voi kiinnittää sitten, jos haluat, niin morria tai pystypilikkiä tai tasuria koukusta painamalla, niin ne ei helise eikä pääse pyörimään täällä sisällä. Oikein hyviä rasioita. Käypä tsekkaamassa bike.fi kaupasta lisää tietoa, että minkälaisia nämä on. Se on moro!